Tervetuloa Sirlin keittiöön. Tällä kertaa valmistetaan porolihapullia. Tehdään lihapullat hieman eri tavalla. Perinteisesti käytetään korppujauhoja, kananmunaa, ehkä jopa kermaviiliä, mutta mä ajattelin, että laitetaan sinne keskelle sellainen juustosydän. Juustona haluaisin käyttää kuusamonjuuston savujuustoa, joka on savustettu salaisessa savustamossa. Lihapullien kanssa tänään valmistetaan uusia pottuja sekä klassinen kuppikastike. Kuppikastike on siis voita, hieman sitä perunan keitinlientä ja suolaa sekä ruohosipulia tai kevätsipulia. Meillä on täällä porojauhelihaa sekä possun jauhelihaa. Poro itsessään tosi kuiva, siinä ei ole rasvaa, niin se kaipaa sitten tuommoisen niin kuin hyvinkin rasvaisen lihan siihen kaveriksi. Ja sitten sinne keskelle laitetaan pala tätä kuusamonjuuston savujuustoa. Siitä tulee siis semmoinen juustosydän sille meidän lihapullalle. Lähdetään liikkeelle sillä, että ensin keitetään tietenkin meidän perunat, niissä menee se pisin aika. Sitten sekoitetaan lihaa, sinne suolaa, pippuria, tätä ruohosipulia ja pyöritetään niistä palloja. Leikataan meidän savujuustosta noppia ja upotetaan se noppa sinne pullan keskelle. Paistetaan meidän lihapullat voissa pannulla, kunnes ne on kypsiä. Ja sitten sulatetaan voi kattilassa. Lisätään sinne suolaa, hieman keitinvettä ja tuota kevätsipulia. Sitten onkin valmista. Lähdetään valmistamaan meidän kokonaisuus sillä, että keitetään ensin meidän uudet potut. Laitetaan perunat kattilaan, sinne vettä, vähän suolaa ja keitetään hiljalleen kannen alla. Seuraavaksi tehdään lihapullat ja mulla on täällä puolet poronlihaa ja puolet possunlihaa. Lisätään sinne joukkoon suolaa, pippuria, ruohosipulia. Sekoitetaan hyvin, tehdään niistä lihapullia ja sinne keskelle laitetaan pieni noppasta meidän savujuustoa. Kuppikastike on tosi nopea valmistaa. Sulatetaan voi, lisätään sinne voin sekaan hieman sitä perunoiden keitinvettä. Siinä on mukava semmoinen suolaisuus. Huolehdit tietenkin siitä, että on pessy hyvin ne sun perunat. Ja sitten paistetaan ne lihapullat pannulla kypsiksi asti. Mä oon ite valinnut perunat kaupasta niin, että ne on kaikki suurin piirtein saman kokoisia. Ja sitten vielä tämmösen kuppikastikeannokseen, niin nää on just sopivat, ne mahtuu sinne kuppiin. Laitetaan tosiaan kattilaan ensin kylmää vettä. Sinne joukkoon pestyt perunat. Noin. Ja sitten vielä suolaa. Aina kannattaa laittaa perunan keitinveteen suolaa. Siirretään se tuonne toiselle liedelle, että se ei ole tiellä meillä. Totta kai kansi päälle sinne, niin se kiehuu nopeampaa ja kypsyy perunatkin nopeampaa. Kesän ensimmäiset perunat on jotenkin aina niin kuin superherkullisia. Mä en tiedä mikä siitä tekee semmoisen, että niitä oikein niin kuin himoitsee, sitten maksaa mitä vaan. Ihan sama mikä on kilohinta kesän alussa, kunhan niitä saa. Seuraavaksi sitten leikataan meidän savujuusto pienemmäksi. Eli semmoisia sopivan, mitä nyt sanoisin, nopan kokoisia noppia. Oh, tuoksuu aivan superhyvälle. Tässä on tämmöiset pienet reunat, niin leikataan ne pois tähän. Ensin viipaleita, tuommoisia sentin paksuisia, yhteen suuntaan. Ja sitten kolmeen osaan toisinpäin. No. Siinä onkin sopivan kokoista noppaa. Ei tarvi olla aivan tasapaksuja. Otan täältä kulhon ja laitan nuo meidän juustot sinne kulhon odottamaan. Täällä meillä on tosiaan poronjauhelihaa ja sitten possunjauhelihaa. Laitetaan sinne suolaa ja pippuria ja sekoitetaan hyvin ja tehdään niistä sitten niitä lihapullia. Ja lihapullien pyörittämiseen kannattaa ottaa vähän joku vesikippo tähän sivuun ja vähän kastaa sinne sormia sinne veteen, niin ei tartu niin pahasti kiinni. Tässä vaiheessa on hyvä ottaa sitten sormukset pois ja pestä vielä kädet hyvin ennen kuin upotetaan tuonne lihan joukkoon.
Jos ei ole poronlihaa saatavalla, niin tähän voi totta kai käyttää sitten hirvenlihaa tai ihan naudanlihaa kaupasta. Jos sinulta ei löydy poronlihaa, niin voit tietenkin käyttää esimerkiksi hirvenlihaa tai naudanlihaa, mutta suosittelen lisäämään sen possun sinne joukkoon, jotta saadaan sitä rasvaisuutta. Tuo juusto ei pelkästään tuo tarpeeksi sitä. Ja sitten, miksei vaikka jos sulla sattuisi olemaan jänistä tai jotakin vastaavaa riistaa. Minun mielestä poro ja tuo savujuusto sopii tosi hyvin yhteen ja monihan tykkääkin syödä esimerkiksi savuporoa. Nyt on lihat saatu tuommoiseksi tasaiseksi, niin mä leikkaan sinne joukkoon vielä kevätsipulia. Sitten paistetaan pieni testipala, että onko tarpeeksi suolaa. Poroahan voisi maistaa vaikka sellaisenaan raakana, mutta possua ei tietenkään raakana saa syödä. Niin sitten tietää, että on meillä tarpeeksi makua tuossa meidän lihapullamassassa. Seuraavaksi leikataan hieman kevätsipulia tuonne meidän lihapullamassaan. Eli otetaan sieltä ihan tämmönen reilu nippu. Voit käyttää ruohosipulia tai kevätsipulia, kumpaa vain. Tai vaikka sitten, jos ei löydy kumpaakaan, niin persilia toimii tosi hyvin tässä reseptissä. Leikattu tämmöiseksi aika pieniksi tuo tasaiseksi ja sitten vaan sekoitetaan joukkoon. Meidän lihapullamassa on valmis, kun se lihan väri alkaa olemaan tasainen. Me ollaan sekoitettu sinne siis riistaa sekä possunlihaa, sitä sipulia, suolaa, pippuria. Ja sitten kun huomataan, että se on yhtenäinen se väri siinä meidän massassa, niin lihapullat on valmiita. Sitä ei tarvitse mitenkään yltiö paljon veivata sekaisin tai painaa, koska me halutaan, että ne on mahdollisimman kuohkeita. Ja sen takia me ei myöskään laitettu korppujauhoja tai kananmunaa sinne. Me ei haluta, että meidän lihapullista tulee semmoisia kauhean tiiviitä. Ja totta kai pitää maistaa, että onko tämä massa nyt hyvän makusta, onko tarpeeksi suolaa, niin paistetaan ihan vaan kuumalla pannulla pieni pala molemmin puolin. Ei tehdä lihapullaa, vaan tämmönen littana pieni maistiaispala, että huomataan se suolan määrä, onko se oikea. Laitetaan levy täysille ja odotetaan, että pannu kuumenee. Liha täytyy aina paistaa kuumalla pannulla. Ainoa poikkeus, niin pekonin voi laittaa kylmällekin pannulle. Kuumalta tuntuu. Otetaan pieni pala. Ei tarvitse tehdä lihapullaa. Tarkoitus on, että saadaan se nopeasti paistettua kypsäksi ja maistetaan, että onhan meillä tarpeeksi suolaa. Nämä lihapullathan voi tehdä myös etukäteen sillä tavalla, että paistaa ne pannulla valmiiksi kevyesti, vaikka pinnan kiinni, ja jos teillä on juhlat tulossa, niin sitten ennen tarjoilua laittaa vielä lihapullat uuniin. Nyt huomaa, että tuolta tulee nesteet selkeästi pinnalle, niin se varmasti alkaa olemaan kypsä, niin päästään maistamaan. Ja se on erittäin tärkeää, että tämä liha on kypsää, kun me käytetään siinä possua. Poronhan voisi syödä myös raakana. Laitetaan lisää suolaa. Ehdottomasti. Vähän pippuriakin, mutta tosi hyvä maku. Kivasti tulee toi ruohosipuli sieltä. Vielä viimeinen sekoitus ja sen jälkeen lähdetään tekemään meidän lihapyöryköitä, jonka keskelle laitetaan sitten se juustosydän. Mä otan tähän kulhoon lämmintä vettä. Se helpottaa sitä lihapullien pyörittämistä, kun se rasva jää tietenkin tähän käteen kiinni. Otan täältä astia meidän lihapullille, niin tuohon mahtuu kaikki. Sitten vaan! Riippuu, minkä kokoisia haluat tehdä. Jotkut tykkää tosi isoista lihapullista, mutta nyt valitsen tämmösen sopivan. Otetaan se juustopala tuonne keskelle ja sitten pyöritetään liha siihen ympärille. Noin.
helppoa. Aika isoja lihapullia tulee, mutta mä luulen, että tulee hyvä, kun tuo juusto valuu tuolta keskeltä sitten. Tämähän voisi olla itse asiassa hauska kokeilla myöskin hampurilaispihvinä. Sitten voisi tehdä pieniä juustokuutioita useamman ja pyörittää sinne sekaan, ja sitten se juusto sulaa sieltä hampurilaispihvin välistä. Vähän välillä kastellaan kättä. Ja sitten näissä juustoissa, kuusamon juustoissa, niin ei ole yhdessäkään juustossa mitään perunatärkkelystä. Eli esimerkiksi nyt kun monet noudattaa ketoreseptiä, niin se on aika tärkeää sitten tutkia ne raaka-aineet tarkasti ja varsinkin juustossa, siis monessa juustoraasteessa on perunatärkkelystä. Mutta tämmöisessä niin kuin laadukkaassa juustossa, niin siinä on vaan sitä itteensä. Tämä kyseinen juusto on vielä täysin laktoositon, että sopii sitten sellaisellekin. Tänä on nopeita valmistaa. Sitähän ei tarvita mitään muuta kuin sitä lihaa, vähän mausteita ja juustoa. Ja lihankin kanssa voi olla, että mitä pakkasesta löytyy. Et jos on vaikka sitä viime syksyn hirveä, siellä nyt on ehkä aika käyttää pois ennen kuin tulee syksyllä lisää. Kohta meillä on lihapullat pyöriteltynä ja sitten laitetaan voita sulamaan pannulle. Ei liian kuumalle, ettei se voi pala. Mutta halutaan paistaa nämä voissa, koska siitä tulee tietenkin lisää makua. Toisessa kattilassa sulatetaan meidän loput voista. Tähän kastike perunoille. Ja siihen lisätään vielä sitä tuoretta ruohosipulia, suolaa ja pippuria. Sinne meni viimeinen. Seuraavaksi laitetaan tosiaan pannu kuumaksi, voita sinne ja paistetaan lihapullat. Lihapullien täytyy olla täysin kypsiä, joten laitetaan kansi päälle sinne. Tai sitten voidaan laittaa myöskin uuniin. Valmistaa vaikka etukäteen lihapullat, ottaa vähän väriä pintaan. Ja kun haluatte tarjoilla myöhemmin ne, esimerkiksi vieraille, niin sitten käytätte ne uunissa. Seuraavaksi olisi aika paistaa meidän poropullat. Eli otetaan niihin kaunis väri tuolla pannulla, laitetaan kansi päälle ja sitten semmoinen keskilämpö, että se varmasti saa kypsyä rauhassa eikä pala. Pistetään vähän pienemmälle tuota meidän pottukattilaa myöskin, että ne ei hajoa ne perunat sieltä. Kaikki nämä reseptit löytyy tietenkin Kuusamon juuston nettisivuilta. Ja siellä voi tutustua myöskin muihin heidän juustoihin sekä heidän tarinaan, joka on tosi mielenkiintoinen. Samalle pannulle ei kannata laittaa liikaa niitä lihapullia, jotta se pysyy se lämpö siellä tasaisena eikä jäähdy liikaa. Koska meillä on meidän lihapullissa keskellä semmoinen juustosydän, niin senhän pitää pannulla kypsyä rauhassa loppuun asti. Eli kannattaa laskea se lämpö tässä vaiheessa johonkin 7 ja laittaa vaikka kansi päälle. Tämä on pienempi kattila tähän meidän kastikkeeseen. Mä tiedän, että tää on aika paljon voita, mutta kun tää on klassinen kuppikastike ja siihen tulee voita ja vähän vettä sekä ruohosipulia, joten kurkataanpa, mitäs meidän lihapullat sanoo. Voidaan tässä vaiheessa kääntää toisinpäin, jotta saadaan tasainen väri meidän lihapullille kokonaisuudessaan. Ja kansi päälle. Siellä saa rauhassa mehiä. Kuppikastiken nimensä mukaan tarkoittaa sitä, että se syödään kupista. Jokaiselle laitetaan sinne lautasen viereen oma kahvikuppi tai mikä kuppi tahansa. Jokainen sitten dippailee sinne sitä omaa perunaa tai vaikka lihapullaansa. Sulatellaan voi hiljalleen, ei ole tarkoitus saada siihen tosiaan väriä, eli ihan vaan, että
sulaa tuo voi. Kurkataan taas meidän pullia. Sieltä näkee nyt, että se juusto alkaa tulemaan ylöspäin, mikä on hyvä merkki. Tarkoittaa, että siellä on lämpöä tarpeeksi sisällä. Ja ei tarvitse pelätä ollenkaan, se ei varmasti kyllä kokonaisuudessaan pääse karkaamaan. Kohta meidän lihapullat on kypsiä. Sieltä tulee jo sitä juustoa esille, mikä on sen merkki, että sinne on sisälle tosiaan päässyt sitä lämpöä. Kohta siirretään tuo eka satsi tuonne toiselle lautaselle, niin puhtaalle, ja sitten laitetaan toinen lihapullasatsi kypsymään. Meillä on täällä jo voikastike aika lailla valmiina, kuppikastike ja sitten huuepotutkin kelluu siellä. Sitten kun ne alkaa nousemaan pintaa eli kellumaan, niin tietää, että sekin on sen merkki, että ne perunat on kypsiä. Varsinkin nuo varhaisperunat, niin sen huomaa, että ne nousee pintaan, kun ne on kypsiä. Meillä on täällä nyt käytössä ihan mielettömiä kotimaisia puhtaita raaka-aineita. Meillä on Suomen pohjoisimmasta juustotehtaasta savujuustoa, joka on savustettu siellä mystisessä salaisessa paikassa. Suomalaista voita, suomalaisia yrttejä, suomalaista perunaa ja poroa sekä possua. Meidän pitäisi olla enemmän ylpeitä siitä, mitä kaikkea meillä täältä Suomesta ja kotimaasta löytyy. Ja sitten jos siellä on joku mummon vanha resepti, niin uskaltakaa tuunata niitä ja lähtekää kokeilemaan uusia juttuja. Sitten ne on niitä teidän salaisia reseptejä ja teidän juttuja. Tää tuoksuu siis niin hyvälle ja tuolta tulee tuo juuston tuoksu. Kastike on valmis, kun se on sulanut, että siihen ei sen kummempaa. Sitten laitetaan vähän sitä keitinvettä sinne sekaan, että se ei ole pelkästään voita. Niin meillä ainakin tehtiin aina, kun mä olin pieni. Kurkataan perunoita. Ostan tänne puolelle. No valmiit. Niin kuin sanoin, ne alkaa kellumaan. En tiedä. Mä en ole ikinä ehkä kiinnittänyt huomioon, että kelluis muutkin peruna, mutta varhaisperuna alkaa kellumaan, kun ne on kypsiä. Tässä vaiheessa ihan vähän vettä sinne kastikkeeseen. Jos sinne nyt on vähän sitä hiekkaa mennyt, niin se on valunut tuonne pohjaan. Noin. Valutetaan ylimääräinen vesi pois. Ja taas huomataan, että sieltä alkaa se juusto tulemaan esille. Pitäisikö tässä vaiheessa testata yksi, ne on saanut vähän aikaa vetäytyä, lihapullot. Leikataan yksi halki ja katsotaan, että mitä sille kävi. Siellä on sulanut keskusta ja kypsä lihapullo. Tuli ihan vesikielelle ja pullot on kypsiä. Ei tarvii siis, ei mitään kananmunaa eikä korppujauhoja eikä mitään. Siis tää on aivan täydellistä. Ihanan makusta. Tosi puhtaat maut ja sitten se venyvä savujuusto, mikä on siellä keskellä. Tästä tykkää kaikki. Kyllä. Nyt on kaikki valmista. Seuraavaksi laitetaan vaan esille kivoihin astioihin. Jokaiselle se oma kuppi sinne lautasen viereen ja sitten päästään syömään. Siinä nyt sitten on meidän juustoiset lihapullat valmistettu poronlihasta ja possusta. Varhaisperunat, josta opittiin, että kun ne on kypsiä, niin ne kelluu. Ja sitten se kuppikastike. Jokaisella on oma kuppi, johon voi tupla dipata vaikka sitten niitä perunoita ja lihapullia. Kaiken tietenkin kruunaa meidän Kuusamon juuston savujuusto. Lihapullia maailmassa on
aika paljon. Ruotsalaiset tekee sen omalla tavallaan ja jokainen mummokin varmaan tekee sen eri tavalla. Mun mielestä tärkeintä kuitenkin on se, että sulla on hyvä liha ja sitten me ollaan tehty tää täysin uudella tavalla. Eli tuotu se tähän päivään, se lihapullaresepti. Se on yksinkertainen, täysin gluteeniton, laktoositon ja juustossahan ei ole minkäänlaisia perunajauhoja tai muuta vastaavia. Sitten meillä on varhaisperunat sekä kuppikastike. Jos sä tykkäsit tästä, niin anna mulle yläpeukku ja kommentoi. Kerro, mikä sun mielestä tekee lihapullasta täydellisen tai onko teillä joku teidän suvussa oleva salaisuus, minkä sä haluaisit jakaa meille.